Ihminen on ilmeisesti luotu ihan silmänräpäyksessä, koska se tosiasia, että sydämemme lyö, hengityksemme toimii, edellyttää tuhansien yhteensovitettujen bio-ohjelmien toteutusta. Muun muassa joistakin ihmisen elimistä näkee, että ne on suunniteltu erittäin taitavasti. Esimerkiksi ihmisen käsi, maailmankaikkeuden monimutkaisin instrumentti. 58 liikeakselia. Peukaloa käyttää 8 moottoria, sormia 6 moottoria. 100 000 erilaista hermorataa tarvitaan tämän hienosäätelyyn. Tällä voi soittaa Beethovenin Kuutamo-sonaatin, tehdä hermoleikkauksia, pelata tennistä, jääkiekkoa. Hapinan ylärajassa on ehkä noin 6 perusliikettä. Meillä on 60. Nythän tiede väittää, että ihmisen ja simpanssin yhteinen kantaisä eli 6 miljoonaa vuotta sitten. Se edellyttää noin 30 miljoonaa täsmämutaatiota. Me tiedetään, että yhden täsmämutaation vakiinnuttaminen tällaiseen kehittyvään massaan tai populaatioon niin vie 300 sukupolvea. Me voisimme saada ehkä 1000 tällaista sinä aikana, kun ihmisen on oletettu kehittyneen yhteisestä esi-isästä simpanssin kanssa, mutta kun me tarvittaisiin 30 miljoonaa. Ei ole mahdollista, että ihminen on kehittynyt bakteerin kaltaisesta alkusolusta. Me näemme tämän kaiken geeneistä. Geeneissä lukee Made in Heaven, tehty taivaassa. Sitten siinä näkee, että tossa se rupesi menemään pieleen. Tossa tuli syntilankemus. Rappioita tulee, tiedämme paljonko tulee vuodessa. Tiedämme paljonko niitä on, niin se on suoraan presiis Edenin puutarhan tapahtumien osoittaa. Well, that's a good point. Let me think for a bit. Oh wait, my mistake, that's absolute bullshit.